Tässä jaksossa minulla on haastateltavana Seppo Lehtinen. Seppo on todellinen kultamaiden konkari ja tästä ilmakuvasta näkyy se alue, jolla Seppo tällä hetkellä kultaa kaivaa. Pilkistää sieltä myöskin hänen pieni asumuksensa, jossa hän viettää kaikki kesät yhdessä vaimonsa kanssa. Mä olen Seppo Lehtinen ja aloittelen tässä uutta kullankaivun monttua. Entinen rupeaa loppumaan tuolla alempana. 60-70-luvun vaihteessa työkaverini, joka oli silloin Korson nuoriso-ohjaaja, Arvi Heino, tuli mun puheille ja sanoi, että lähdetäänpäs katsomaan Lemmenjoelle, että mitä se velipoika oikein tekee siellä, kun se ei tule pois ollenkaan. No, tuumasta toimeen ja lähdettiin. Topi Heino oli tänne tehnyt turvekammin itselleen ja oli alkanut kaivamaan kultaa. No, me tultiin Kultasatamaan. Siellä oli vastassa Ruusin-Pauli ja Heinon Topi ja kysyttiin siellä, kun ei oltu koskaan käyty ennen siellä, että jaha, missä sitä kultaa nyt kaivetaan? No, ei nyt mitään kultaa kaiveta, sanoi Topi. Nyt lähdetään kalaan. No sitten lähdettiin kalaan. Oltiin yö siellä tihkusateessa ja ämpärillinen tuli kalojakin. Sen jälkeen mentiin kalojen kanssa sitten Flinkin aatokselle, jolla Kotaojalla oli kämppä ja hänellä oli hyvä uuni. Siellä paistettiin kalat ja syötiin, saunottiin ja vietettiin aikaa. Siitä alkoi sitten sellainen viikko, kun tutustuttiin tähän, että mitä se kullankaivu oli. Välillä oltiin montulla vähän kaivamassa, mutta sitten käytiin näitä vanhoja kultamiehiä, käytiin Nevalaisen Veikolla ja sitten muutamilla muillakin kultamiehillä ja saatiin kuulla sitten oikein todellisia kultamiesten tarinoita. Niin se viikko meni, käytiin Pihlajamäessä ja tutustuttiin paikalliseen kuvernööriin ja sitten lähdettiin kotiin päin ja ajateltiin, jaha, tällaista se oli. Mutta kuinka ollakaan, kun kevät-talvi tuli, niin rupesi miettimään, että oli se aika hieno reissu. Ja rupesi tekemään mieli, että kyllä sinne täytyy vielä päästä. No, se oli sitä aikaa, kun lapset oli pieniä ja työssä kiinni kovasti, niin ne oli hyvin pieniä aikoja, mitä ehti olla. Sitten kun olin seurakunnan nuorisotyöntekijä, niin se homma vaati osansa. Mutta siinä oli se hyvä puoli, että nuorten kanssa voi tehdä myöskin tänne reissuja. Ja teinkin esimerkiksi rippikoululaisten kanssa ja kerhonohjaajien kanssa ja nuorten kanssa reissuja tänne. Ja toinen työntekijä lähti viemään niitä kotiin, niin mä muutaman päivän jäin aina ja tulin tänne Heinon Topin kämpälle ja sitten pääsin taas muutamaksi päiväksi tekemään kaivuhommia.
Topi oli omalaatuisensa mies, hyvin erikoinen. Kaikki ei oikein ymmärtänyt häntä, mutta minähän tunsin hänet jo tuolla aikaisemmalta ajalta, kun hänellä oli konepaja. Ja viihdyin hänen kanssaan kyllä hyvin. Oltiin muun muassa kaivamassa tuolla, missä Mullis nykyään kaivaa. Ja sieltä piti kottikärryllä kärrätä joen varteen aikamoinen matka. Ja siellä vasta rännittää, vettä ei ollut siellä ylhäällä. Topi oli sitä mieltä, että ehdottomasti tällainen aloittelija ei saanut kärrätä. Tyhjän kärryn sai tulla ylämäkeen, sai tuoda sinne ja heitellä kuormasta kiviä pois, mutta hän oli se, joka kärräsi aina alaspäin, ettei arvokas kuorma vaan mene mihinkään sinne polun varteen. Hän teki siellä hyvää tulosta, en silloin ymmärtänyt noita kultamääriä, mutta myöhemmin olen ymmärtänyt, että kun hän teki välillä 30 gramman päiviä, niin se oli kyllä sillä toiminnalla, kun kärrätä piti, niin se oli tosi hyvää tulosta. Myöhemmin Topi hankki sitten pienen kaivinkoneen, mutta alkoi vähän liian vaikeasta paikasta kaivamaan tuossa Äytsissä. Ja siinä tapahtui paljon sellaista, että maat oli sellaisessa kiertoliikkeessä, että kun hän sai sillä pienellä koneella ne ylös, niin tulvat toi ne taas takaisin monttuun ja alkoi uusi työ, mutta kyllä hän siinäkin välillä aina sai ihan tulosta aikaiseksi. Ja siinä olin apulaisena monta kertaa montussa luomassa kauhaan aina soraa ja sitten hän nosti ja laittoi ränniin. Se oli ihan mielenkiintoista puuhaa kyllä kans. No sitten vuonna 2002 saatiin uusi kämppä. 1998 tehtiin Janhusen kanssa ensimmäinen valtaus Morkamin latvalle ja 2002 sain sitten luvan oman kämpän tekemiseen. Sitä kämppää on nyt sitten raahattu tuolla moottorikelkoilla. Ensin tuotiin se tuonne alas Pohjoiskurun alapäähän ja nyt sitten muutama vuosi sitten niin 5 kelkkaa tarvittiin, kun se kiskottiin. Mutta se täällä on hyvä puoli, niin että täällä kyllä toiset kullankaivajat on aivan hirveän auttamishaluisia ja auttavat kyllä tarvittaessa. Ja silloinkin ei ollut mitään vaikeuksia saada porukkaa sitten auttamaan siinä kämpän siirrossa. Ja siinä se nyt tököttää ja ei ole kuin 100 metriä tänne kaivupaikalle. Tässä olen avaamassa uutta kaivupaikkaa ja tässä nyt turve pitää ottaa ensin pois ja humuskerros ja sen jälkeen päästään sitten rännitettävään maahan ja rännit pitää siirtää sitten tänne ja vesi tulee tuolta 50 metrin päästä, millä sitten pystytään tässä rännittämään. Niin kuin huomaatte, ei tässä paljon haastattelijaa tarvita. Jatka Seppo, ole hyvä. Rännitys on se kullankaivajan tärkein työ.
Tässä on viimeinen kasa tältä paikalta menossa ränniin ja sitten alkaa tuossa takana Janhusen Heikin alue ja minä siirryn tuonne yläpuolelle sitten, missä oltiin hetki sitten. Sitten pääsin eläkkeelle 60-vuotiaana ja siitä lähtien sitten olen kesät ollut täällä kaivamassa ja se on ollut todella mielenkiintoista aikaa. On ollut huonoja kesiä ja on ollut hyviä kultakesiä, mutta löytämisen ilo on sitä suurempi, kun sitten löytyy jotain isompaa. Tämä on ollut erittäin hyvä paikka. Nämä kalliot on ohjannut sitä virtausta, missä kulta on liikkunut ja tämä on ollut monella tavalla rikas kultapaikka. Täällä käy aika ajoin niin sanottuja luonnonsuojelijoita leukavapisten montun reunalla hämmästelemässä, että kyllä on kauheata, kun tuollaista luonnontuhoa tehdään. Kullankaivajat on hyvin luontorakkaita ihmisiä. En ole oikeastaan muunlaisia kullankaivajia tavannut. Sanotaan esimerkiksi Risto Telilä, joka kaivoi koneella täällä, niin kone seisoi sen aikaa, kun hän odotti, että kun lintu oli tehnyt koneeseen pesän, niin linnut pääsi pesästään lähtemään, niin kone seisoi sen aikaa. Siitä olisi voinut tehdä vaikka hienon dokumentin. Janhusen Heikki tuossa tänä kesänä oli laittanut lapun polun varteen, että varoituksen, että linnunpesä on 5 metrin päässä, että kulkekaa varovasti. Luonnonsuojelua voi katsoa niin kuin sillä tavalla, että mitä jälkiä jää, mutta esimerkiksi konekaivajat, kun mä en ole mikään konekaivun kannattaja sinänsä, että mä alkaisin itse siihen, mutta minusta niin, jokainen tekee omalla tavallaan. Mulle riittää tämän, kun mä kaivan lapiolla ja tää on ihan mukavaa. No, kullankaivajan täytyy jossain vaiheessa aina käydä Australiassa, että tietää mitä se kullankaivu oikein on. Ja minäkin olin sitten muutaman viikon Australiassa. Ihmettelin niitä vasikan kokoisia kultahippuja, jotka oli siellä kultamuseossa näytillä. Ja sitten meni sovitusti sinne Kalkuurliin, missä mua odotti sitten sellainen Pohjois-Norjasta kotoisin oleva mies. Kerrottakoon, että hän oli suuri Kekkosen ihailija. Hän oli tavannut kalareissulla Pohjois-Norjassa Kekkosen ja hän kertoi, että olisi sen takia, ellei olisi ollut tätä kullankaivuuhommaa Australiassa, niin hän olisi muuttanut Suomeen ja kirjansa Suomeen, kun Kekkonen on niin erinomainen mies. No, siellä sitten kaivettiin ja sitten ne kullankaivuun niin kuin asettui omiin uomiinsa, että ei se ollut sielläkään mitään sellaista, että niitä keräillään kultahippuja taskuihin, vaan kovaa työtä ja vielä kuivissa olosuhteissa, että muun muassa kun oli vaskausallas, niin kun aurinko paistoi korkealta, niin se piti peittää pressulla aina, ettei se haihtunut sillä aikaa, kun kaivettiin ja sitten päästiin välillä vaskaamaan. Mutta mielenkiintoinen antoisa reissu joka tavalla, varsinkin se Kultamuseo ja muutkin museot Perthissä niin oli kyllä todella katsomisen arvoisia. Tämä kesä on
todella kuivaa. Aika kaukaa joutuu pumppaamaan tuolta alhaalta veden ja vaskauspaikkakin on aika huono, kun likaisessa vedessä vaskataan, mutta kärsivällisyydellä siitä selviää. Kullankaivu on muutenkin kärsivällisyyttä vaativaa. Mun vaimo, joka on siitä asti, kun hän on ollut eläkkeellä, niin mun kanssa ollut kaivamassa ja hänellä riittää aivan erilainen kärsivällisyys näiden kalliokolojen tutkimiseen kuin mulla. Mä oon enemmän lapiomies, pistän kuraa ränniin ja rännitän ja kangella ja hakulla otan maata irti ja heittelen kiviä. Kivityöt on oikeastaan semmoinen, voi sanoa, suurin työ tämmöisellä työmaalla, niin että mihin laittaa kivet, kuinka paljon. Tuossa takana alkaa seuraavan kullankaivajan työt ja hän on ratkaissut niin, että laittanut kivet tuohon penkan päälle ja siirtää ne sitten pois sitä mukaan, kun kaivaa. Mä taas yritän viedä heti alkuun kivet mahdollisimman kauas, ettei tarvii niihin koskea enää sen jälkeen. Kulta on pientä ja isoa. Pienimmät kultahiput on niin pieniä, että niitä ei ilman suurennuslasia näe. Ja kaikki täytyy saada talteen, että siitä hommasta saa kaiken irti, mitä on tarkoitus. Tässä seuraavaksi on just meillä rännit siirretään pois tästä ja sitten alkaa tämän pohjan putsaaminen ja siinä menee varmaan semmoinen viikon verran, kun me käydään kololta tämä kallioalue, mikä tänä kesä on kaivettu ja tutkitaan, ettei tänne jää kultaa. Sitten se on tehty ja siirrytään sitten seuraavaan paikkaan. Lapin kesä on lyhyt ja kaivupäiviä vähän ja ne täytyy käyttää hyödyksi. Siksi talvella täytyy tuoda huoltokuorma, koska kesällä täältä ei lähdetä mihinkään, vaan pysytään täällä ja kaivetaan. Ja täytyy olla aikaa myöskin samoilla luonnossa käydä marjassa, kuvata ja nauttia luonnosta. Se on yksi tärkeä osa kullankaivajan elämää. Kullankaivaja on vain osan elämäänsä kullankaivaja, on paljon muuta. Tämä tulee esille monella tavalla. Kun mä pääsin eläkkeelle, niin oli Myyrmäen kirkolla lähtöjuhla ja siellä oli muutamia kullankaivajia. Sitten niin näki sen mun toisen persoonan, kun mä pidin saarnan Myyrmäen kirkossa ja jaoin ehtoollista ja siellä oli paljon ihmisiä, jotka piti puheita ja onnitteli mua pitkästä työsarasta. Aivan lopuksi Seppo näyttää, kuinka kultaa puhalletaan. Tämä kullan puhaltaminen on yksi semmoinen homma, mitä enää vain jotkut kullankaivajat tekee, kun menetelmät on parantunut, mutta mä oon halunnut se säilyttää perinteenä. Ja tästä voisi kertoa semmoisen jutun, että on aina puhuttu, että kullankaivajan kämpän alusta on paras kultapaikka. Siitä syystä, että kun lattialankut oli tai laudat harvassa ja sitten vanhat kullankaivajat puhalsi kultaa ja saattoi olla kova tupakkayskä ja sitten juuri kun kulta oli levitettynä pöydälle ja alkoi puhaltamaan, niin tulikin paha yskäkohtaus ja silloin se kulta lensi ja vaikea sitä on vaikka harjalla ja rikkalapiolla yritettiin saada kämpän lattiasta ylös, niin eihän sitä sillä lailla onnistu saamaan. Mutta tämä on mielenkiintoinen prosessi ja nyt ensimmäisenä
mä otan magneetin ja pyöritän sitä tässä. Mulla on pieni kasa tässä aikaisemmin. Kulta saadaan vasta oikeastaan syksyllä, kun lopetetaan kullankaivuun, niin se saadaan sitten kaikki puhallettua ja puhdistettua. Mutta tässä on viimevuotista pieni erä, joka on puhdistamatta, niin mä otan sen nyt. Magneettiin lähtee kaikki rauta. Se voidaan tehdä vielä uudelleen ja sitten puhalletaan. Sen voi vielä välillä tarkistaa, ettei tänne ole mennyt kultaa. Ei ole yhtään mennyt. Kulta on kaikki täällä. Sitten välillä vähän tasoitetaan. Täällä on ihan sellaista kultaa, joka näkyy vaan suurennuslasilla. Ja sen takia se täytyy olla puhallus sopiva kokonen, että kulta jää kaikki tänne. Tämmöiset tarkennuspuhallukset tehdään vielä. Tämä on se kullankaivajan tilipäivä, milloin sitten, kun koko kesän rännitykset on yhdellä kertaa pöydällä ja ei sitä yhdellä kertaa puhalleta, mutta pienissä erissä. Noin. Sitten se kootaan tänne toiseen reunaan ja sitten se puhdistettu kulta voidaan laittaa takaisin vaikkapa tuommoiseen filmipurkkiin. Sitten taitetaan noin ja sitten varotaan, ettei kaadeta sitä lattialle. Noin. Ja siellä on puhdas kulta. Korkki päällä. Ja tuossa on nyt hiekkaa sitten vaan se. Tässä on hiekkaa ja jonkin verran muita mineraaleja, mutta ei ole kultaa. Lämmin kiitos Seppo Lehtiselle. Mitäs täällä pystyy hemmottelemaan itseensä? Onko se joku tietty elintarvike tai... Mä oon oikeastaan aika huono viinamies, mutta kyllä täällä saunottelee yksinänsä tossa, kattelet revontulet, juot siinä yhden mäen olutta jo yhden lonkeron taikka sitten jonkun kuuman rombitotin, niin se riittää mulle. Enkä tupakoi, mutta ehkä täällä voi joskus semmoisen pikkusikarin poltella siinä yksinänsä omien ajatustensa kanssa. Se on se.